Mä oon niin hyvä kuvaa, että Zoomi tekee vähän mitä vaan. Kuka meistä? Mie tykkään sellaisesta, kun vähän rakuinen. Nyt perkele. Ja saamme tässä kolmannella radalla. Yes. Ja jos tämä asetelma käy loppuun saakka, niin Tiia voisi yhdessä kotiin Linnalla ja Ruulla on sitten asetelma kuten myös Mammilla ja Nyt se teki ota.